Roope Roihe oli metalli- ja rattaiden mies. Hän pystyi herättämään henkiin jopa ruostuneimmat moottorit. Hän sai kellokoneistoperhosetkin lentoon. Hänen työpajansa, kolinan ja kipinöiden sinfonia oli hänen pyhättönsä höyrypihlajan kaupungissa. Roope etsi inspiraatiota. Hän etsi kadonneita aarteita alavirtaverkostosta, kaupungin alla kiemurtelevasta viemäriverkostosta. Ilma oli sakeana öljyn ja otsonin tuoksusta. Hän sääti suojalasejaan, joiden linsseissä heijastui kaasulyyhtyjen valo. Tänään hän metsästi erityistä aarretta, harvinaista kuparilankaa, jonka huhuttiin piilevän alavirran syvyyksissä. Tällä langalla, jolla oli ainutlaatuiset johtavat ominaisuudet, oli avain hänen seuraavaan keksintöönsä. Alavirtaverkoston sisäänkäynti oli kuin pimeyden kita. Se ammotti auki unohdetun sillan alla. Roope laskeutui alas, saappaat roiskuen likaisessa vedessä. Ilma kylmeni ja sakeutui homeen ja lahoamisen lemusta. Yläpuolella kaupunki humisi tietämättömänä jalkojensa alla olevasta maailmasta. Täällä alhaalla oli toinen tarina. Heiluvat kaasulyhdyt heittivät pitkiä tanssivia varjoja. Tunnelit kuiskivat unohdetun teollisuuden haamuista. Tämä maanalaiskaupunki oli labyrintti unohdettui vesiväyliä ja murenevia polvikaaria. Se oli paikka, jossa aika tuntui virtaavan eri tavalla. Ja Roope kuitenkin tunsi sen salaisuudet ja hän oli viettänyt vuosia tutkien sen syvyyksiä ja kartoittaen sen käänteitä. Hänen taskulampunsa palo tanssiliukkailla tiiliseinillä. Ilmassa kuului heikko humina. Se voimistui tasaisesti ja muuttui matalaksi jyrinäksi. Roope pysähtyi, hänen kätensä puristui tiukasti työkalupussinsa kahvaa. Maa hänen jalkojensa alla alkoi täristä. Pölyä sateli katosta. Hän ei ollut koskaan kokenut mitään tällaista kaikkina vuosinaan alavirran tutkimisessa. Korvia vihlova rätinä kaikui tunneleissa. Jyrinä voimistui korvia huumaavaksi pauhuksi. Sitten maailma räjähti. Roope paiskautui seinää vasten. Ilma iskeytyi ulos hänen keuhkoistaan. Hän makasi hetken pökertyneenä. Hänen korvissaan soi. Ilma oli sakeana pölystä ja räjähdysaineiden pistävästä hajusta. Yskien hän ponnisti itsensä jaloilleen. Hänen taskulampunsa pälkähti ja sammui, upottaen hänet pimeyteen. Paniikki uhkasi vallata hänet. Hänen oli päästävä ulos. Hänen oli päästävä ulos nyt. Hän kompuroi pimeydessä kädet ojennettuina tunnustellen tiensä läpi romuun. Entisestä tutusta tunnelista oli tullut petollinen labyrintti täynnä romua ja vääntynyttä metallia. Jokainen hengenveto oli taistelua. Ilma oli raskasta ja tukahduttavaa. Hän kompuroi romahtaneen tunnelin kohdalle. Vääntyneet metallipalkit törröttivät romusta kuin murtuneet luut. Siellä, romun keskellä, jokin kimalteli heikossa valossa, joka suodattui alas kadulta. Hän kahlasi romun läpi, sydän pamppaillen rintakehässä. Metallin palasia, hiestyneitä johtoja. Räjähteen jäänteet, siitä ei ollut epäilystäkään. Roopen veri jäätyi suonissaan ja tämä ei ollut mikään onnettomuus. Joku oli asettanut pommin alavirtaan. Mutta miksi ja kuinka syvälle tämä salaliitto ulottui? Hänen materiaalin hakunsa oli juuri saanut kuolettavan käänteen. Hän oli nyt sotkeutunut salaisuuksien verkkoon ja hän oli päättänyt selvittää sen.